Mä oon ihan vitun huulotas pelissä. Mä en tiedä mitä vittua. Mä tiedän. Tiedätkö? Noin. Joo, koska mäkin pukesin vittu kaskeessa, mutta mä oikeesti tiedän sen jalon taidon, millältä kuhkeeminen. Kuusi. Siis se on muuten jännä, miten mäkin pukesin Arctic Flightsin 5-kakosesta. Joo. Mitä? Aika etsillä Broken From joku 58. En mä tiedä. Vittu. Siis vittu. Jesittu. Sikä lasketaanko feilejä, jotka on 3 kuukautta vanhoja? Kyllä. Etsillä Spacelocked EE Broken From joku 54. Mikä sit on se raja?